Kun tämä tapahtuu, sinulla on vain muutama päivä aikaa valmistautua. Kesäkuun 3. viikko muuttaa kaiken. Lopeta se, mitä olet tekemässä. Älä jätä sitä myöhemmäksi. Tee se nyt. Koska seuraavat minuutit toimivat vain, jos olet läsnä kokonaisena, etkä puoleksi ajatuksissasi siinä, mitä olit aikonut tehdä seuraavaksi. Anna minun näyttää sinulle jotain ennen mitään selityksiä. Ajattele viimeistä 3 päivääsi. Ei tapahtumia, ei sitä, mitä ulkopuolellasi on tapahtunut. Ajattele niiden tekstuuria, sitä hienovaraista levottomuutta, joka ilmestyy, kun vihdoin lakkaat häiritsemästä itseäsi. Sitä, että olet herännyt omituiseen aikaan, ilman syytä, ja maannut katsoen kattoon ajatuksen kanssa, joka ei poistunut. Sitä toistuvaa tunnetta, että jokin on muuttumassa, ja sitä turhautumista, kun et osaa sanoa mikä. Olet laittanut sen väsymyksen piikkiin, työn, huonon päivän, iän, minkä tahansa selitettävissä olevan asian piikkiin. Olen tullut sanomaan sinulle, ettei se ole mitään tuollaista. Ja se, että klikkasit juuri tätä videota juuri tällä viikolla, ei ole sattumaa. Se ei ole algoritmi, joka työntää sinulle satunnaista sisältöä. Se on sisäinen järjestelmäsi, joka tunnistaa signaalin ennen kuin rationaalinen mielesi on antanut sille luvan. Ja tässä on lupaus. Suoraan seuraavien minuuttien aikana selitän sinulle tarkalleen, mikä kentässä alkaa liikkua tästä päivästä lähtien, miksi kesäkuun 3. viikko keskittää 1 vuoden ratkaisevimmista ikkunoista ja mitä sinun on tehtävä fyysisesti, tosielämässä, jotta et tuhlaisi sitä, ilman mystiikan koristelua, lupaamatta, että maailmankaikkeus laskeutuu ja hoitaa kaiken puolestasi odottaessasi. Hyvä puoli vaatii liikettä, ja sinulla on vain muutama päivä aikaa, joten pysy tässä. On olemassa 2 ihmisiä sen edessä, mikä on tulossa. Suurin osa tulee tuntemaan tämän energian täsmälleen niin kuin sinä tunnet sen nyt. Saman epämukavuuden, saman levottomuuden rinnassa, saman hienovaraisen unettomuuden. Mutta enemmistö tekee sen, mitä aina tekee. He selittävät signaalin pois. He ottavat lääkkeen, he selaavat feedia, kunnes uni tulee. He sanovat, hoidan sen huomenna. Ja ikkuna sulkeutuu heidän kohdallaan ilman, että he huomaavat sen olleen auki. Ei kohtalon ilkeydestä, vaan siksi, ettei heillä ole sisäistä infrastruktuuria tunnistaa hetkeä ja toimia sen sisällä. Ja on olemassa vähemmistö. Ihminen, joka tuntee saman asian, mutta jolla on tai joka on valmis rakentamaan sisäisen rakenteen käyttääkseen ikkunaa tietoisesti. En kehu sinua turhaan. Sanon vain, että pelkkä se fakta, että olet yhä täällä, kuuntelet sen sijaan, että hyppäisit seuraavaan videoon, asettaa sinut jo tuon rajan toiselle puolelle. Kysymys ei ole siitä, kuulutko vähemmistöön. Kysymys on siitä, toimitko kuten he. Siirrytään mekanismiin. Ensimmäinen asia, joka sinun on ymmärrettävä, on se, miksi päivä 18 on tärkeä. Kesäkuun 3. viikko ei ole mikä tahansa viikko kalenterissa. Se on piste, jossa hitaasti kertyneiden liikkeiden sarja siirtyy vihdoin ratkaisevaan vaiheeseensa. Ajattele köyttä, jota on kiristetty kuukausia. Et kuule mitään, kun se kiristyy. Ääni kuuluu vasta sillä hetkellä, kun se saavuttaa murtumispisteen. Päivä 18 on se hetki. Se on hetki, jolloin kertynyt jännite lakkaa olemasta potentiaalia ja muuttuu tapahtumaksi. Ja siksi valmistautumisikkunasi on lyhyt. Se, joka tuntee vaikutuksen vasta kun se on jo tapahtumassa, on myöhässä. Koko etu on siinä, että huomaa köyden kiristyvän ennen napsahdusta. Sinä huomaat sen, sitä se viime päivien levottomuus tarkoittaa. Se ei ole epätasapainoa, se on ennakointia. Kehosi tietää jo päivämäärän, jota kalenterisi ei ole vielä merkinnyt. Useimmat ihmiset elävät koko elämänsä reagoiden. Jotain tapahtuu ja he juoksevat perässä. He menettävät työpaikkansa ja vasta sitten he ajattelevat rahaa. Suhde päättyy ja vasta sitten he miettivät mitä halusivat. Keho sairastuu ja vasta sitten he ajattelevat terveyttä. Kesäkuun 3. viikko tarjoaa harvinaisinta mahdollisuuden toimia ennen eikä vasta jälkeenpäin. Mahdollisuuden saapua käännekohtaan jo valmiina, sen sijaan että saapuisi juosten, hengästyneenä, yrittäen ymmärtää mitä on menettänyt.
Tämä ero ennakoinnin ja reagoinnin välillä on ero kahden mahdollisen elämän välillä, jotka tästä hetkestä lähtien avautuvat. Ajattele kahta ihmistä samassa veneessä, katsomassa samaa horisontissa muodostuvaa myrskyä. Ensimmäinen tuntee tuulen muuttuvan, näkee taivaan tummuvan ja sanoo itselleen, se on varmaan vain kuvitelmaa, ja jatkaa soutamista samaan suuntaan, teeskennellen, että kaikki on hyvin. Toinen tuntee täsmälleen saman tuulen, mutta sen sijaan, että selittäisi sen pois, säätää purjetta, muuttaa kurssia, valmistautuu. Kun myrsky saapuu, ja se saapuu aina, toinen heistä tempaistaan mukaan yllätyksenä ja toinen on jo valmiina. Myrsky ei päättänyt heidän kohtaloaan. Se oli se, mitä kumpikin teki signaalilla, joka saapui etuajassa. Sinä näet taivaan tummuvan juuri nyt. Ainoa kysymys, jolla on merkitystä, on se, mitä aiot tehdä asialla tulevien päivien aikana. Ja ymmärrä, ennakointi ei ole tulevaisuuden hallitsemista. Kukaan ei hallitse vuorovettä. Ennakointi on lakkaamista olemasta yllätetty. Se on ero ihmisen, joka huomaa ongelman vasta kun se on jo räjähtänyt hänen kasvoilleen, ja ihmisen, joka tunsi paineen kasvavan ja ehti hengittää syvään, järjestää ajatuksensa ja valita vastauksen sen sijaan, että vain reagoisi säikähdyksestä. Tämä toinen ihminen näyttää olevan onnekas. Ei hän ole. Hän vain kuunteli varoitusta silloin, kun oli vielä aikaa. Mutta ennakoidaksesi sinun on ymmärrettävä varoitus. Ja juuri siinä useimmat tekevät pahan virheen. Signaali ennen käännettä ei koskaan saavu kuulutettuna. Se ei koputa ovelle sanoen, hei, olen tärkeä hengellinen muutos, valmistaudu. Se saapuu naamioituna ongelmaksi. Se saapuu sellaisena ahdistuksena, joka ilmaantui ilman selvää syytä. Katkonaisena unena. Suhteettomana ärsytyksenä pieniin asioihin. Äkillisenä haluna muuttaa kaikki, mitä seuraa pelko muuttaa mitään. Tunteena siitä, että on vieraantunut omasta päivästään, kuin elämäsi olisi jäänyt numeroa pienemmäksi kuin sinä itse. Useimmat vievät tämän signaalin väärään paikkaan. Kohtelee sitä oireena, joka on poistettava, tukahduttaa, vaimentaa, puuduttaa ja vaimentamalla varoituksen hukkaa tiedon, jota se kantoi mukanaan. Se on kuin repisi palohälyttimen johdot irti, koska ääni häiritsee. Sen sijaan, että etsisi, mistä savu tulee, tämä epämukavuus ei ole vihollisesi. Se on tarkin välineesi. Se on tietoisuutesi, joka rekisteröi muutoksen kentässä, ennen kuin looginen mielesi ehtii nimetä sen. Tietoisuus on nopeampaa kuin järkeily. Se lukee ympäristöä, havaitsee siirtymän ja laukaisee hälytyksen. Mieli, joka on hitaampi, etsii yhä järkiperäistä selitystä. Se on varmaan työ. Se on hormoniperäistä. Se on lomien puutetta. Ja sillä välin, kun mieli etsii tekosyytä, tietoisuus on jo ymmärtänyt kaiken. Herännyt ihminen ei kysy, miten saan tämän epämukavuuden loppumaan. Hän kysyy, mitä tämä epämukavuus yrittää minulle näyttää. Tämä ainoa kysymyksen vaihtaminen muuttaa koko viikon kohtalon, kuten tämän. Tuo tuntemasi levottomuus ei ole vika. Se on lukutaitoa. Se on tietoisuutesi, joka rekisteröi muutoksen, jota mielesi ei ole vielä onnistunut nimeämään. Ja tässä on rehellinen ongelma. Lukutaito ilman suuntaa muuttuu ahdistukseksi. Merkki ilman rakennetta muuttuu kohinaksi, joka uuvuttaa sinut sen sijaan, että se ohjaisi sinua. Siksi valmistin Missao Estelar-ohjelman 21 päivän käytännön haasteen niille, jotka tuntevat tulleensa suuremman tarkoituksen tähden, mutta elävät yhä tuon rinnassa tuntuvan tyhjyyden kanssa, tuon tunteen kanssa väärässä paikassa olemisesta, kutsun kantamisesta, jota kukaan ympärilläsi ei tunnu ymmärtävän. Tämä ei ole kaunista teoriaa, jonka luet ja unohdat. Nämä ovat 21 päivää päivittäisiä pohdintoja, yksinkertaisia harjoituksia, julistuksia ja tehtäviä, jotka ottavat tuon hajanaisen herkkyyden ja muuttavat sen selkeäksi suunnaksi, tarkoitukseksi, jonka pystyt näkemään ja jota pystyt seuraamaan. Linkki on ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa heti tämän videon alapuolella. Katso se nyt ennen kuin jatkat, sillä kuvailemani ikkuna ei odota videon loppuun katsomista alkaakseen sulkeutua. Ja jos tämä puhuu suoraan sinulle,
Kirjoita kommentteihin. EU-ovi o chamado, ei kauniina lauseena, vaan tehtynä päätöksenä. Nyt anna minun näyttää, miksi juuri päivä 18 avaa oven. Jokaisella energeettisellä ikkunalla on symbolinen sisääntulopiste, ja 18 toimii tämän kynnyksen tavoin. Se kantaa erityistä allekirjoitusta. Vaurauden, joka tulee yhdessä viisauden kanssa, ja uskon, joka perustuu valmistautumiseen, ei illuusioon. Se ei ole taivaalta putoavan lottovoiton tuomaa vaurautta. Se on sen ihmisen vaurautta, joka vihdoin lakkaa sabotoimasta omia mahdollisuuksiaan, koska onnistui viimein puhdistamaan mielensä kohinasta, joka tukki päätöksenteon. Ajattele päätäsi työpöytänä. Kuukausien, ehkä vuosien ajan olet pinonnut tavaroita sen päälle, selvittämättömiä keskusteluja, epäilyksiä, joita et ole koskaan kohdannut, pelkoja, joita olet lykännyt, päätöksiä, jotka jäivät puolitiehen. Pöytä on niin täynnä, et pysty enää käyttämään tilaa sille, mikä on tärkeää. Päivä 18 on kutsu ja energia, joka antaa voimaa siivota pöytä. Ei pinota lisää, vaan raivata pois. Ja juuri tässä asuu konkreettinen mahdollisuus. Ihmiset luulevat, että mahdollisuus on jotain, joka tulee ulkopuolelta. Ehdotus, kutsu, tuuri. Mutta suurin osa mahdollisuuksista oli edessäsi koko ajan, et vain pystynyt näkemään niitä, koska pöytä oli aivan liian täynnä. Kun siivoat, se mikä oli piilossa ilmestyy. Selkeys ei luo mahdollisuuksia, se paljastaa ne, jotka ovat aina olleet siellä. Tämä on päivän 18 avauksen työ. Mielenpuhdistus, linjaus ja rohkeus tehdä tietoisempia päätöksiä sen sijaan, että jatkaisit autopilotilla, joka toi sinut tähän pisteeseen asti. Kommentoi Portal Aberto, jos pystyt tuntemaan juuri nyt kun puhun, että jokin on jo alkanut liikahtaa sisälläsi. Älä kirjoita vain kirjoittamisen vuoksi. Kirjoita, jos se on totta, sillä sen nimeäminen, mitä tunnet, on ensimmäinen teko asian poistamiseksi pöydältä. Mutta tällä viikolla on syvempi taso, ja se koskettaa useimpia ihmisiä juuri siinä kohtaa, missä eniten sattuu: raha, keho, itsetunto, ansaitsemisen tunne. Kun Quironin energia siirtyy Touromerkkiin, ikkunan painopiste siirtyy olemassa olevaan hiljaisimpaan haavaan, henkilökohtaisen arvon haavaan. Ja minun on oltava kanssasi hyvin suora tässä, sillä tämä on se osa, josta melkein kukaan ei uskalla puhua. Suurin osa ihmisistä, jotka elävät taloudellisessa lukossa tai ovat vankeina kehossa, jonka kanssa he ovat sodassa, tai kykenemättömiä pyytämään sitä, mitä ansaitsevat, eivät ole elämän lukitsemia. He ovat vanhan identiteetin lukitsemia. Itseään koskevan version, joka on varhaisesta iästä lähtien opetettu saamaan vähemmän. Ajattele kasvia, joka kasvaa pienessä ruukussa. Jossain vaiheessa juuri osuu ruukun seinämään ja pysähtyy. Kasvi ei pysähdy siksi, ettei sillä olisi voimaa kasvaa. Se pysähtyy, koska astia kertoo, missä raja menee. Monet ihmiset ovat juuri tätä. Valtava kapasiteetti vankina pienessä, perityssä astiassa, jota kukaan ei ole koskaan kyseenalaistanut. Et saa vähän siksi, että ansaitsisit vähän. Saat juuri sen verran kuin sen astian koko on, jonka olet oppinut hyväksymään. Quiron on parantavan haavan energiaa, ja se, mitä hän tällä viikolla paljastaa, on yksinkertaista ja epämukavaa. Se katto, jonka luulet elämän asettaneen sinulle, on useimmiten katto, jonka oma identiteettisi on rakentanut tunteakseen olonsa turvalliseksi. Vähän saaminen sattuu, mutta se on ennakoitavissa, ja ihmisaivot suosivat ennakoitavissa olevaa kipua epävarman nautinnon sijaan. Siksi niin monet sabotoivat palkankorotuksen, pakenevat terveitä ihmissuhteita, lykkäävät kehostaan huolehtimista. Se ei ole ansaitsemisen puutetta. Se on liiallista uskollisuutta omalle vanhalle versiolleen. Huomaa, este ei ole elämässä. Se on identiteetissä, joka on oppinut saamaan vähemmän, ja identiteetti ei muutu tahdonvoimalla, se muuttuu toistuvalla harjoituksella, päivä päivältä, kunnes astia särkyy. Se on juuri se, mitä Mission Estelar-ohjelman 21 päivää tarkoittavat ensimmäisessä kiinnitetyssä kommentissa. Quironin ikkuna ei pysy auki odottamassa, että päätät. Ne, jotka menevät nyt, kulkevat sen läpi. Ne, jotka lykkäävät, kulkevat yksin,
Myöhemmin, ja se on vaikeampaa. Ja kun tuota vanhaa identiteettiä aletaan koskettaa, sen ympärillä tapahtuu jotain. Asiat alkavat luhistua. Ja minun on valmistauduttava sinua tähän, sillä ilman varoitusta se näyttää katastrofilta. Kesäkuun 3. viikko on aikaa, jolloin väärät varmuudet alkavat menettää tukensa. Suhteet, jotka pysyivät koossa vain tavan vuoksi, alkavat rakoilla. Vanhat tarinat, joita kerroit itsellesi siitä, mitä ansaitset, kuka olet, mikä on mahdollista, alkavat kuulostaa vääriltä jopa sinusta itsestäsi. Ja vaisto tässä tilanteessa on panikoida. Luulla, että elämä on luhistumassa. Se ei ole. Tämä ei ole tuhoa. Se on korjausta. Annan sinulle tarkan mielikuvan. Kun luu murtuu ja luutuu väärin, keho kantaa tuota epämuodostumaa ikään kuin se olisi normaalia. Korjatakseen sen todella, se on joskus murrettava uudelleen, tällä kertaa oikeasta kohdasta, jotta se luutuisi suoraan. Se sattuu enemmän kuin vääristyneenä pitäminen, mutta se on ainoa tapa toimia taas kuten pitäisi. Se, mikä tällä viikolla luhistuu, on juuri tätä. Rakenteita, jotka luutuivat väärin elämässäsi ja joita olet alkanut kutsua normaaleiksi. Päättyvä suhde ei ole menetys. Se on paljastus siitä, että se oli sisältäpäin loppunut jo kauan sitten, ja sinä vain ylläpidit muotoa. Varmuus, joka kaatuu, ei ole epäonnistumisesi. Se on todiste siitä, ettei se koskaan ollut totta, vain mukavaa. Vanha tarina, joka menettää voimansa, ei hylkää sinua. Se vapauttaa sinut käsikirjoituksesta, joka piti sinut pienenä. Suurin osa ihmisistä tarttuu luhistuessaan kiinni siihen, mikä on kaatumassa. He yrittävät korjata, pitää kiinni, paikkailla sitä, mitä universumi yrittää, kaikella varovaisuudella irrottaa heidän käsistään. Ja siinä kärsimyksestä tulee pitkä, ei itse luhistumisessa, vaan siinä, miten sitä vastustetaan. Herännyt ihminen tekee päinvastoin. Hän kysyy, mikä on kaatumassa, koska se ei enää sovi minulle. Ja sen sijaan, että pitäisi kiinni, hän auttaa päästämään irti. Jos olet tilannut tämän kanavan, tämä luhistuminen tulee saamaan merkityksen, sillä jokainen video täällä on koordinaatti suuremmalla kartalla, vuoden, ikkunan, aukeavien portaalien sarjan sisällä. Jos et ole tilannut, saat vain irrallisia palasia tästä kartasta ilman kontekstia. Seuraavat videot näyttävät tarkalleen, mitä tämän viikon jälkeen tapahtuu, mitä luhistumisen jälkeen tulee, miten maasto järjestyy uudelleen. Sarjan menettäminen on merkityksen menettämistä. Joten tilaa nyt ennen kuin jatkat, sillä se, mitä seuraavaksi tulee, toimii vain, jos sinulla on koko konteksti. Ja koko konteksti vie meidät viikon huipentumaan, 21 päivään. 29. päivänä aurinko siirtyy krapun merkkiin, ja päivän seisaus merkitsee todellista muutosta energian vuoden ajassa. Se ei ole vain tähtitieteellinen päivämäärä. Se on hetki, jolloin kaikki kertynyt jännite, kaikki romahdus, kaikki puhdistus löytävät uuden akselin. Ja krapun akseli on erityinen. Se vetää sisäänpäin, kohti kotia, juuria, esi-isiä, syviä tunteita, paluuta keskukseen. Ajattele aaltoa. Se etenee, kunnes saavuttaa rannan korkeimman kohdan. Ja sitten täsmälleen yhden hetken ajan se pysähtyy. Se ei enää nouse, mutta ei ole vielä alkanut vetäytyä. Se on vuoroveden seisahduspiste. Päivän seisaus on tämä seisahduspiste. Se on tauko koko vuoden 2 hengenvedon välissä. Ja juuri tässä tauossa todellinen työ tapahtuu, koska se on ainoa hetki, jolloin liike pysähtyy riittävän pitkäksi aikaa, jotta voit tietoisesti päättää seuraavan syklin suunnan. Kaikki, mikä tuli aiemmin, merkki. 18. päivän avautuminen, arvon haava, väärien varmuuksien romahdus, oli valmistautumista tähän emotionaaliseen käännekohtaan. Krapun energia ei pyydä sinua valloittamaan maailmaa ulkopuolella. Se pyytää sinua palaamaan kotiin sisimpääsi, suojelemaan itseäsi ilman, että sulkeudut, tuntemaan ilman, että hukut, tunnistamaan, mistä olet tullut, jotta ymmärtäisit, minne olet menossa. Se on esi-isien aikaa. Ei siinä mielessä, että eläisimme menneisyydessä, vaan että kunnioittaisimme koko sitä valintojen ketjua,
joka on tuonut sinut tähän pisteeseen, ja päättäisimme tietoisesti, minkä kaavan siirrät eteenpäin ja mikä kaava päättyy sinuun. Pysähdy edellisen lauseen kohdalle sekunniksi, sillä se on raskaampi kuin miltä se näyttää. Mikä kaava päättyy sinuun? Jokainen perhe kantaa perintöä, jota kukaan ei pyytänyt. Pelko pyytää apua. Uskomus siitä, että raha on jotain likaista. Tapa niellä tunteensa, jotta ei olisi vaivaksi. Hiljainen varmuus siitä, että rakkaus on jotain, joka voitetaan kärsimällä. Nämä asiat eivät synny sinun mukanasi, ne saapuvat valmiina, kädestä käteen kuljetettuina sukupolvien toimesta, joilla ei koskaan ollut mahdollisuutta pysähtyä ja kyseenalaistaa. Ja useimmat ihmiset ottavat paketin yksinkertaisesti vastaan, elävät sen sisällä ja antavat sen eteenpäin, ehjänä, omille lapsilleen. Krapun energia päivän seisauksessa avaa harvinaisen mahdollisuuden. Olla se ihminen, joka avaa paketin, katsoo sisälle ja sanoo, tämän minä pidän, tämän minä palautan. Se on intiimiä, hiljaista työtä, jota kukaan ulkopuolinen ei näe. Mutta se on kenties kaikkein voimakkainta, koska yksikin ihminen, joka parantaa perityn kaavan, muuttaa koko sen sukulinjan suunnan, joka tulee hänen jälkeensä. Et ole korjaamassa vain omaa elämääsi tällä viikolla. Olet, ilman dramatisointia, päättämässä syklejä, jotka olivat pyörineet paljon pidempään kuin sinun oma tarinasi. Ja päivän seisaus antaa sinulle tarvittavan hiljaisuuden tätä työtä varten. Muun vuoden ajan elämän meteli peittää kaiken alleen. Tässä tauossa, muutaman päivän ajan, äänenvoimakkuus laskee riittävästi, jotta voit vihdoin kuulla sen, mikä puhui jatkuvasti kohinan alla. Älä haaskaa tätä hiljaisuutta täyttämällä sitä lisää häiriötekijöillä, käytä se kuuntelemiseen. Ja juuri siksi, että aalto pysähtyy 29. päivänä, seuraavalla teollasi on niin suuri merkitys. Sillä tässä on totuus, joka erottaa ne, jotka käyttävät tämän viikon, niistä, jotka vain katsovat sen kuluvan ohi. Sinun ei tarvitse tehdä mitään dramaattista muutosta. Sinun ei tarvitse jättää työpaikkaasi, päättää suhdetta, myydä taloa, kääntää elämääsi ylösalaisin. Se on se fantasia, joka lamauttaa ihmiset, majatus siitä, että henkinen muutos vaatii valtavan eleen. Se ei vaadi. Se vaatii rehellisen eleen. Portaali ei ole tähtitieteellinen tapahtuma, joka tekee kaiken puolestasi. Portaali on se piste, jossa hinta siitä, että pysyt kiinni nykyisessä elämässäsi, tulee vihdoin suuremmaksi kuin pelko ottaa seuraava askel. Se on vain sitä. Otat askeleen, pienen, todellisen, fyysisen, ja vasta sitten maa ilmestyy jalkojesi alle. Ei koskaan aiemmin. Se, joka odottaa maan ilmestyvän ensin, odottaa koko elämänsä. Askel voi olla keskustelu, jota olet lykännyt kuukausia. Se voi olla irtipäästäminen. Joku ihminen, tapa tai sitoumus, jonka tiedät kuluttavan voimiasi. Se voi olla yhden kaaoksen keskittymän järjestäminen kodissasi tai mielessäsi. Se voi olla ei, sanan sanominen, joka oli jäänyt kurkkuun jumiin, tai kyllä sanan sanominen, jota pelkäsit ottaa vastaan. Koolla ei ole väliä. Tärkeintä on, että se on rehellistä ja tapahtuu ennen kuin aalto vetäytyy. Sillä juuri liike ei aie, viestii omalle järjestelmällesi, että olet kuullut kutsun. Aie ilman liikettä haihtuu. Jokainen on tuntenut impulssin muuttua ja nähnyt sen katoavan 3 päivässä. Fyysinen liike on se, mikä ankkuroi muutoksen todellisuuteen. Se on ero matkasta unelmoimisen ja lipun ostamisen välillä. Nyt vastuu on täysin sinun. Et voi enää sanoa, ette tiennyt. Olet kuullut koko selityksen, ymmärtänyt mekanismin, tuntenut kehossasi, että se on totta. Se, mikä tulee tämän pisteen jälkeen, ei ole enää tietoa, se on valinta. Joko käytät tämän viikon käännekohtana, joka se on, tai annat sen lipua ohi kuten kaikki muutkin, luvaten itsellesi, että ensi kerralla on toisin. Ei tule olemaan. Missä on Estelar löytyy ensimmäisestä kiinnitetystä kommentista, ja se on olemassa vain yhtä tarkoitusta varten, antaakseen sinulle konkreettisen rakenteen niiden 21 päivän läpikäymiseen, jotka päättävät elämäsi seuraavat 21 vuotta. Ennen kuin päivän seisaus sulkee tämän oven, tee liike, klikkaa. Aloita tänään.
Sillä sama energia, joka avaa tämän ikkunan, on se sama, joka sulkee sen, eikä se kysy, olitko valmis. Ja tässä kohtaa minun on näytettävä sinulle, mitä on toisella puolella, kun käänne tapahtuu. En aio valehdella ja sanoa, että elämästäsi tulee satua tämän viikon jälkeen. Ei tule. Käytännön ongelmat ovat edelleen olemassa. Laskut saapuvat. Vaikeat ihmiset pysyvät vaikeina. Se, mikä muuttuu, ei ole maailma ulkopuolella. Se, mikä muuttuu, on havaintokykysi, ja tämä muutos, vaikka se vaikuttaisi kuinka hiljaiselta tahansa, muuttaa kaiken. Kun olet kulkenut tällaisen ikkunan läpi tietoisesti, sinusta tulee ihminen, jota on vaikeampi huijata. Myös itsesi toimesta. Ne tarinat, joita kerroit itsellesi oikeuttaaksesi pienenä pysymisen, lakkaavat toimimasta. Alat tunnistaa epäjohdonmukaisuuden lähes heti, kun se tapahtuu: vääränlainen suhde, huono sopimus, pelosta tehty valinta. Ennen huomasit sen vasta jälkikäteen, kun olit jo kärsinyt. Nyt huomaat sen samalla hetkellä ja toisinaan jopa ennen sitä. Se on kuin säätäisi silmälasien vahvuuksia vuosien sumean näkemisen jälkeen. Maailma ei muuttunut. Se on aina ollut tarkka. Se oli kykysi nähdä yksityiskohdat, joka palasi. Ja kun kerran näet tarkasti, et voi enää teeskennellä, että kaikki on sumeaa. Et voi nähdä sitä näkemättömäksi. Ja tuon tarkkuuden mukana tulee arvokkain asia kaikista. Sisäinen suvereniteetti. Kyky tehdä päätöksiä rauhassa paniikin sijaan. Totuudesta käsin, ei ulkokuoren vuoksi. Omasta keskuksestasi, ei muiden mielipiteiden perusteella. Lakkaat reagoimasta maailmaan ja alat vastata siitä käsin, kuka olet. Se on merkki siitä, että käytit ikkunan sen sijaan, että olisit katsellut sen menevän ohi, ei täydellinen elämä, vaan ihminen, joka on vihdoin lakannut pettämästä itseään. Tämä on se tila, johon kesäkuun 3. viikko sinua työntää. Ei täydellisyyteen, vaan suvereniteettiin. Mutta annoin sinulle tänään vain puolet kartasta. Se, mitä tähän asti olet kuullut, oli valmistautumista, mikä liikkuu, miksi se liikkuu ja mitä tehdä ikkunan aikana. Paljastus siitä, mitä tämä kaikki tarkoittaa nimenomaan elämäsi uudelle vaiheelle, mitä tapahtuu päivän seisauksen jälkeisinä päivinä ja miten maasto uudelleen järjestäytyy aallon vetäydyttyä, löytyy videosta, joka ilmestyy nyt näytölle. Se ei ole mikä tahansa video. Se on tämän suora jatko-osa. Klikkaa sitä. Ensimmäiset 60 sekuntia asettavat aikajanasi uudelleen, sillä juuri siellä kartta täydentyy. Ikkuna on auki. Päivä 18 on jo alkanut, etkä sinä päätynyt tänne sattumalta. Nyt tiedät, mitä tehdä tällä,